tervetuloa Pehingin hautausmaalle. Tämä on ainutlaatuinen talkoovoimin ylläpidetty hautausmaa. Suomessa ei ole montakaan tällaista. Hautausmaa yhdistys pitää tätä yllä. Lipputanko tietenkin on ja virallisina liputuspäivinä lippu on Salossa. Tässä on kylmiö, jossa on kahdelle mahdollisuus olla kerralla kaksi kylmiössä. Täällä on Jari Janssonin tekemä taideteos muualle haudattujen muistolle. Muistojen aallot elävät, alati elävät on tämä kirjoitus siinä. Siellä on urnalehto, jossa on vielä paikkoja paljon ja varattujakin on useampia. Tämä hautausmaa on perustettu 1920. Ja tämä nimi on Einoinmäki. Sen tähden, että tänne on kaksi vuoden vanhaa poikalasta Eino nimistä haudattu ihan ensimmäisenä. Tuolla on heidän hautansakin. Täällä on meillä infakäymälä. Kaikki on tehty talkovoimilla ja kerjätty paikallisilta yrittäjiltä. On saatu monenlaisia lahjoituksia. Välinevarasto on siinä. Tässä on ensimmäinen Eino, urpilainen Eino, joka on vuoden ikäisenä kuollut. Ja täällä on toinen Eino Oskari Kinnunen, joka on myös vuoden ikäiseksi elänyt. Vesiastiat löytyy tästä läheltä ja vettä on muuta kuin aukaisee hanaa, niin saa täytettyä tuo säili. Tässä on tuhkasirottelua. Tässä on paikalliseen kyläkuuluisuuden Augusti Pehkosen hauta. Hän on itse tuo hautakiven tuonut tuolta Pehingin sydänmaalta, tehnyt reijän tuohon, että voinut kantaa sen tänne sieltä kaukaa 6 kilometrin päästä. Ja hän on itse kaivannut haudankin tähän. Se oli pitkään kaivettuna. Kaivo silloin, kun oli vielä hyvässä kunnossa, että ei tarvitse muiden kaivaa sitä. Ja sinne oli lankku sitten sinne, ettei hiiret jos tippuu, niin kuole sinne hautaan. Sitä käytiin katsomassakin jonkun kerran. Hautausmaan yhdistyksen puheenjohtaja on Pentti Saralampi ja hänen kaverinsa Irma Tähjänjoki ovat hyvin aktiivisia tässä. Irma hoitaa kirjanpitäjä ja rahastonhoitaja ja mitä kaikkia hommia hän hoiteleekaan. Ja sitten on tietenkin hautausmaan yhdistyksen hallitus, joka on aktiivista porukkaa. Kun Suomi Express oli täällä kuvaamassa, meitä oli talakoissa 20 henkiä, että oli ihan kiva tapahtuma se, mikä näytettiin televisiossakin tästä. Se oli, sen ohjelman nimi oli, että iloisia ihmisiä vakavalla asialla, joka pitää paikkaansa tuo. Ja kierrätys on huomioitu. Siellä on kaikki mahdolliset, mitä kierrätyksessä voi erotella. On lasit ja metallit ja kaikki mahdollinen. Ja paristoillekin siellä on säiliö. Että kaikki on huomioitu tässä ekologisuudessakin. Että siinäkin asiassa tämä hautausmaa on tip-top kunnossa Pentti Saralammen aktiivisuudesta johtuen ihan. Pehingin hautausmaa. Hienossa ympäristössä. Hiekkaharju.